Tehdään seuraava. Saadaan sähkökaapelit selville, niin otetaan generaattorista sähkö tuohon pumppuun. Ja toi pumpulaletkujen kautta nostetaan ilon painetta tuolla telvan neljässä kaaressa. Ja sitten täällä on niin tuota venttiili, mikä se on sellainen löysi. Sisälle vaan ja nostelee kaaret ylös. Joo. Ja putket paikalle. Joo, se pysyy näköjään just hyvin. Se on siinä.